Täällä on 2 hienoa kenttää ja loistavassa kunnossa ja kaikki puitteet on hienot, harjoitusolosuhteet loistavat ja ilmapiiri mukava ja paljon myöskin kisoja ja kaikkea hyvää. Masterin kentät on hienossa kunnossa tänä vuonna. Miten paljon hoitoa se vaatii vuoden aikana? No sanotaan näin, että vuoden aikana, sanotaan vuosien aikana. Että siis tavallaan jos yhtenä vuonna tekee jotain asiaa, niin se vaikuttaa sitten monena vuotena. Edellyttää, että ne on oikeat töitä. Mutta se, että mikä nyt on niin tällä hetken tilanteen, johtuu varmasti siitä, että 3-4 vuotta sitten alettiin esimerkiksi niin Forestin puolella harventaa jonkin verran puustoa ympäriltä, saadaan valoa sinne, ilma liikkuu vähän paremmin. Tänään niin sanottu normipäivä. Mitä toimenpiteitä tuolla kentällä tehdään? No joo, sellainen normipäivä, viikkokilpailupäivä Masterin puolella. Eli siellähän on poikkeuksellisesti muihin päiviin verrattuna kenttä on suljettu 8 asti, että silloin kentähoidon työt, kaikki lyöntipaikasta viheriölle, kaikki leikataan ja bunkkerit kunnostetaan ja viheriöt jyrätään, jotta ne on niin sanotusti vähän enemmän kilpailullisempi kuin Foresti tänään sitten. Ja sitten 8 eteenpäin, niin kun pelaajat pääsee sinne, niin siellä ei ole kentähoitajia tiellä sitten, että se on heidän maailmansa sitten, että me ei olla häiritsemässä siellä ollenkaan tämän päivän aikana. Sitten mennään Forestin puolelle sen jälkeen. Mittailit tuolla kepillä jotain noilla greeneillä. Mikäs homma se oli? No mitattiin viheriön stimpmeter eli pallon vierintänopeutta niin sanotusti suomeksi käännettynä. Ja meillä on normipäivinä on ollut nyt tässä pelikauden aikana, se on sellaista 2,8 ollut metreinä. Sanoit, että nämä tiedot myös löytyy teidän nettisivuilta. No sieltä löytyy kentähoidon viikkokalenteri. Eli jos siellä on mainittu sitten ihan reiänvaihtopäivät, jos lannotetaan, se mainitaan siellä, tehdään ilmastointeja, hiekotuksia, kaikkea tällaista, että ne löytyy sitten sieltä. Ja siellä on myös leikkuu korkeudet eli alueella, viheriöt, lyöntipaikat, väylät, raffit, semiraffit ja myös viheriön nopeus. Entäs pelaajille, jos haluaisit lähettää jotain terveisiä? Kentät on nyt upeassa kunnossa, niin onko mitään toiveita, millä ne pysyisi pelaajien toimesta myös hyvässä kunnossa? No toiveita on tietysti, että nautitaan pelaamisesta, mutta sitten ei myöskään unohdeta sitä, että viheriö pallon alastulojälkiä niitä on edelleenkin, vaikka se menee koko ajan parempaan suuntaan, niin edelleenkin liikaa. Että kesäkedillä, lämpöisessä auringossa viheriölle, kun pallon alastulojälki tulee ja sitä ei korjata heti siinä, niin kyllä se on kuollut ruoho sen jälkeen, siinä näkyy ruskeana länttinä. Ja sitten toinen seikka, mikä on, niin silloin kun bunkkeriin joudutaan, mikä tietenkään toivottavasti ei ole kovin usein, niin laitetaan se haravat takaisin sinne bunkkeriin kokonaisuudessaan, koska se on Masterin ohje on, että bunkkeriharavat ovat bunkkerissa kokonaan. Mulla on 6. vuosi menossa täällä Mastergolfissa ja oon viihtynyt tosi hyvin. Tää Masterin sijainti on ihan mieletön. Täällä on loistavat treeniolosuhteet, 2 kenttää, mahtavat jäsenet, loistavia asiakkaita ja hyvä työyhteisö. Ja muutenkin tosi hyvä fiilis, kun tänne tulee. Tuntuu hyvin kotoisalta. Täällä on loistavat harjoittelupuitteet. Meillä on loistava lähipelialue. Meillä on treeniväyliä, sekä par 3 kenttää, par 4 väyliä, ruohoreintsi, mattoreintsi, monta eri puttikriiniä ja voin lämpimästi suositella kaikille. Mä tarjoan opetusta ihan kaikille, junioreista senioreihin, naisille, miehille, yksityisopetusta, kursseja, klinikoita, yritystapahtumia, ihan laidasta laitaan, jokaiselle jotakin. Mun tunnille on aina helppo tulla, rento, hyvä ote ja koska ne liian myöhäistä oppii uutta. Ja välillä se voi olla myös vaan ihan sitä vanhan vahvistamista ja ei tarvitse aina ajatella, että pitää muuttaa kokonaan kaikkea, ei missään nimessä. Että jokaisen taitotason ja omien tavoitteiden mukaan ilman muuta.
No ihmiset tykkää sen takia ravintolasta, siellä on huoleton, mukava, kotoinen palvelu. Asiakkaita tervehditään ja heidän kanssa jutellaan asioista. Se tuo oman fiiliksen siihen asiaan. Ja sitten ruokahan on todella hyvää. Ja niin kuin nimikin sanoi, että se on kotiruokaa, niin se todella on kotiruokaa. Välillä vähän eksoottisempaa, mutta kumminkin paljon perinteitä on.